Muista tuhkimon lumikin ruususen varmaan ja punahilkan ja sudenkin harmaan. Mutta porotää sulta useinkin unhoon jää. Petteri Punakuono oli poro nimeltään, ollut ei loiste huono, Petteri nenän pään. Haukkuivat toiset illoin, majakaksi pilkaten tuosta. Mitä nämä kaksi teki tähän yhteiskuntaopitunnilla? Kertokaa ei kuule! Joulusalaisuuksia. Salaisuuksia ei saa kuvata. Maisema Iina. Kulu kysyy, että miten te kertoisitte Suomineidosta ulkomaalaiselle räväykseltä Koskenkorvalta. Sitten mä olin se tyttö, että no sehän kysyy, että miten te kertoisitte humalaiselle. Tuosta vaan saikin silloin joulupukki aattehen. Aattoilta pitkä on taival valoton. Petteri vois nenässään valon tuoda pimeään. Petteri siitä asti pulkkaa pukin kiskoi. Kun se oli sellaisen pikkunen veli. Mä olen tosissaan, en mä ole lapseni. Kappas kepipano. Johtaa sen riemuisasti luokse lasten kilttien. Aattoilta pitkä on taival valoton. Petteri vois nenässään valon tuoda pimeään. Petteri siitä asti pulkkaa pukin kiskoen. Johtaa sen riemuisasti luokse lasten kilttien. Pulkkaa pukin kiskoen luokse lasten kilttien. Pulkkaa pukin kiskoen. On kaunis hohde hankien juoksee jalakset näin. Rekki metsätietä vie kotitanhua päin. On eessä Virma hevonen hiljaa kulkuset soi. Ääniä sai Elina. Ääniä sai myös Erika. Ja voittajaksi selviytyi